No niin, noin. Tää olisi sitten mun eka video täältä tietokoneelta, mutta tää on vaan testi, joten jos tää ei mene oikein, niin joo. Niin. Pelataan ehkä yksi peli. Ja sitten katsotaan, jos tää toimii. Ei. No, mennään nyt ihan vaan kasuaaliin yksinkertaiseen. Joo. Joo, elikkäs tää nyt on tää eka peli. Ja katsotaan, jos tää toimii. Ja sitten mä ehkä teen muita videoita tämän jälkeen. Luultavasti tulee. Mä en tiedä, onko se ikinä kuullut tästä pelistä, mutta on Rocketfield aloituksen tässä. Just tuli aika populaarinen. Ja mä oon ladannut tämän. Mutta siis jo. En enää tehnyt puhuvideoita. Toivottavasti tulla tekemään kauan. Paljon koska tylsiä. Mulla on toinen tapa rekordaa. Se on tietenkin tunnistettu. Joo. Eli mä en mikään palas tässä pelissä tietenkään. Niin kuin en oo missään muussakaan pelissä yleensä. Mutta oho. Se ei kyllä tarkoitus. Kyllä mä tota paremmin oikeesti oon. Mutta jotenkin nyt vaan meni vähän plörinäksi. Toi tulee. Ei vitsi. Toi oli huono. Okei, se on pois. Oi vitsi, mä en saanut tätä boostia. No. Missä se on? Ei voi. Se keskitti sen aika kivasti mulle. Tai joo. Se oli se eka minulla. No, tää on tämmönen meemiauto. Tätä voisi käyttää. Oho, se oli myöhässä tuohon aloitukseen. Mitäs tää nyt on tehdä? Okei. Oho, jotenkin se on lisää. Okei, no ei tarvitse ihan tuohon pelaajaa. Toi on korkea. Okei, toi ei kyllä ollut oikein kovin hieno. Okei. Sisään jo. Ei tarvitse tehdä mitään. Mä olisin voinut ehkä tehdä jotain sillä, että se olisi ollut hienompi maali, mutta mennään tuolla. Joo. Otakaa lisää tämmösiä, mutta osti striimaa kans jossain vaiheessa. Oho. Ei vitsi. Virhe. Olis mikään tyynä päivänä. Tää oli huono. No. 2-1. Ollaan johonta. Se saa sen. Tosta toi boosti. Oho. Ei mennyt ihan maaliin. Jaha, mikä touchi se oli? Saanko sen? No mikä on no voi herranen aika, mikä vitsi toiset on. Joo. Toi ei myöskään ole mikään paras. Haha, et feliks. Joo. Toi on ihan kiva tehdä tolleen, että sä feikkaat jotain ja sit se menee ohi. Kun sä luulet, että sä otat sen pallon, mutta ei. Oi herra. Joo, tuo ei mene oikein. Mä en tiedä
tuossa tein, mutta se oli väärin. Ah. Okei. Se ei mennytkään siihen. Mä ajattelin, että se menisi siihen. Se menee sen yli. Oi herra! Mä kyllä tiedän, että mä en ollut valmis tuohon. Ois pitänyt olla. Ei siitä ohi. Joo. Kyllä tiedän, että ton veti ohi, mutta... Tapaan sen kylläkin. Siitä mä en kyllä tiedä, mikä tuo puolustus oli. Se ei ole mikään paras. Juu, sitten lähdettiin tässä. Jaha. Siltä aikaa huono aloitus. Voi herranen aika. Tuon olisi pitänyt saada, mutta aivan huono. Ei oikeesti. Jaa. Ehkä tarvii yrittää. Herranen aika. Ei. Toi on varmaan yksi parhaista CVstä ikinä. Ei, toi meni huonosti. Todella huonosti. Ei vitsi, se sai maalia. Ah. No 5 sekkaa, se varmaan saa 5 sekunnissa maalia. Niin. Tää on tosi hyvä pelikin. Kannattaa lattaa, se on ilmanen. Se oli aikaisemmin tai 20 €, mutta nyt se on ilmanen. Joo. Se on hyvä peli. Toi on itse asiassa aika hieno. Niin. Että. Joo. Semmonen video tällä kertaa. Moikka moi!